Tervetuloa taas aikaan merkkien pariin. Nimeni on Lassi Erpi edelleenkin. Tässä on nimittäin tämmöinen luettelo, missä näkyy, että mitä maita, minkälaisia uskontoja maailmassa on. Kristittyjä on 2,2 miljardia ihmistä, muslimia 1,6 miljardia, hinduja 1 miljardi ja ateisteja 1,1, eli vähän sama suuruusluokkaa kuin hinduja. Buddhalaisia on noin 500 miljoonaa. Sintolaisia Japanissa on noin 100 miljoonaa, vähän runsas. Ja periaatteessa sintolaisuus on Japanin valtionuskonto. Eli on 140 miljoonaa, ei ihan niin paljon. Ja sitten meillä on tämä konfutsilaisuus ja taolaisuus. Niitä on noin 400 miljoonaa tämmöisen uskoa tämmöisiin asioihin. Mutta se on huomattava, että kristinusko ja islamiusko niin kasvavat molemmat hyvin voimakkaasti. Ja ne muodostaa yli puolet maailman väestöstä nämä määrät tavallaan, siis siitä osuus väestöstä. Mutta uskonnottomien määrä on liian suuri, heitä on 16,4%. Ja nyt mennään, sitten katsotaan vähän, että mitä Jeesus antoi määräyksen meille ja opetus lapsille. Luukas 24 luvusta ja 46. Ja hän sanoi heille, niin on kirjoitettu, että Kristus oli kärsivä ja kolmantena päivänä nouseva kuolleista. Ja että parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessänsä kaikille kansoille alkaen Jerusalemista. Te olette tämän todistajat. Niin. Tämmöinen tehtävä on edelleen olemassa, tämmöinen suuri tehtävä, jonka Jeesus Kristus, Jumalan poika, on antanut meille, opetuslapsille ensin, sitten apostolisille isille ja kirkkoisille ja sen jälkeen sitten vähitellen kaikille uskoville. Siitä sitten tämmöinen sukupolvien ketju on jatkunut. Näin on meidän esi-isät uskonut ja näin mekin uskomme, miten Raamattuun on kirjoitettu. Mutta mennään tämmöisen alueeseen kuin Intia, joka on valtava väkirikas alue, 1,3 miljardia asukasta, ihmistä, sielua. Ja 1 miljardi suurin piirtein uskoo tämmöiseen asiaan, kun että on monta miljoonaa jumalaa. Heillä on semmoinen käsitys. Ja heillä on tämmöinen Brahma, korkein jumaluus. Sitten on Vishnu, säilyttäjä, Siiva, tuhoaja. Tavallaan tämmöinen kolminaisuus siinäkin olemassa määrätyllä tavalla. Sitten heillä on hindulainen traditio, perustuu Veda-kirjallisuuteen. Siihen, että ihmisellä on 7 sakraa, eli tämmöistä avainpistettä. Ja sitten nämä sakrat, ne liittyy esimerkiksi akupunktuuriin, vaan nimenomaan tämmöiseen määrätylaisiin hoitomuotoihin myöskin. Joogan harjoittajan myötä nämä avainpisteet, niin ne johdattaa ihmisen sitten korkeampaa ja ylemmällä tietoisuuden tasolle. Jooga on tämmöistä mielen ja kehon hallintaa tavallaan. Sä oot huomannut, että Suomessakin jooga on taas tullut uudelleen, on tätä hatha-joogaa. Siinä on tämmöisiä asentoja ja muita. Mutta todellisuus jooga on pakanallinen ja perustuu hindulaisuuteen. Eli on pakko varoittaa siitä, että ei sitä kannata harrastaa, vaan nimenomaan pysyä tässä perinteisessä voimistelussa. Siinä on enemmän järkeä ja se on turvallisempaa. Joogan harjoittajista sitten siellä puhutaan mielin ja kehon hallinnasta helposti. Mitä sitten muuta hindulaisuudessa on tämä kastijärjestelmä. Siellä on semmoinen käsitys, että papit on korkeammalla tasolla, eli bramiinit. Sitten on hallintomiehet ja soturit, ne on toinen. Ja sitten on kolmas kauppiat ja käsityöläiset. Neljäs on palvelijaluokka. Niillä on semmoinen määrätty piste, eri värinen piste tuossa otsassa. Mutta sitten on darit, on niitä, joilla ei ole mitään, ne on kastittomia. Ja olet huomannut, että semmoinen Krishna-kultti on olemassa. Krishna, Hare Krishna, ne huutaa Hare Krishna ja ne pääsee semmoisen jonkinmoisen
erilaisiin sitten hurmustiloihin tavallaan sen kautta. Ja on olemassa semmoisia hindulaisia guruja, niin kuin tämäkin oli tämä Sointu Thakurin mies, Lex Thakur, niin hän oli tämmöinen guru. Mutta tunnetuin guru on Gandhi, ja hänen tämmöinen väkivallaton mielenosoitus ja tämmöinen toiminta, se on tietysti siinä mielessä hyvä, että ei käytetä aseita. Mutta muuten se johdattaa ihmisiä kyllä harhaan. Pyhät joet, esimerkiksi Ganges, siinä kun puhdistautuu Ganges virrassa, niin saa syntinsä anteeksi. Siellä on tämmöinen uskomus. Ja lehmä on pyhä eläin, koska nämä ihmiset uskoo tämmöisen sielun vaellukseen. Ei ne tapa kärpästäkään tai mitään eläintä, kun siinä voi olla esi-isän tai äidin, niin sielu voi olla siinä. Ei sitä voi tehdä. Eli eläimetkin on heille hyvin tärkeitä siinä mielessä. He uskovat tämmöisen karman laki tavallaan. Että mitä ihminen tekee, niin sitä hän sitten niittää. Itse asiassa tavallaan tässä buddhalaisuudessa on sama tämmöinen karman laki. Me voidaankin hypätä buddhalaisuuteen nyt suoraan tästä eteenpäin. Nimittäin semmoinen henkilö kuin Siddhartha Gautama, niin hän vastusti tätä monijumalaisuutta. Hän halusi kokonaan jumalista eroon. Ei semmoisia tarvita lainkaan. Ja hän syntyi noin 500 ennen Kristusta. Ja hän katsoi, että elämä on kärsimystä ja kärsimys johtuu ihmisen himoista ja halusta. Ja sen tähden pitää tukahduttaa kaikki himot ja halut. Pitää sammuttaa ne. Pitää ajatella oikein, uskoa oikein. Oikea päättäväisyys, oikea sana, oikea teko, oikea elämä, oikea pyrkimys, oikea ajattelu. Eli tämmöinen itsensä vajoaminen. Ja vaikka tässä buddhalaisuudessa ei sinänsä ole Jumalaa, niin Buddha on ruvettu nyt kuitenkin palvomaan ikään kuin Jumalana. Sitten meillä on Tiibetissä tämmöinen Dalai Lama, joka on yksi tämmöinen, jota arvostetaan kovasti paljon. Ja sitten esimerkiksi länsimaissa buddhalaisuutta myös arvostetaan, tämä Zen buddhalaisuus on tämmöinen mietiskelevä haara buddhalaisuudesta. Mutta on huomattava, että Japanissakin, vaikka ei ole niin paljon buddhalaisuutta, niin sielläkin hautajaismenot on buddhalaiset ja häät on kuitenkin sintolaiset. Aika erikoista se kamelskaa. No buddhalaisilla on pyhiteksi sutra. 10 000 aforismi, joten katsotaan, että ne on tämän Siddhartha Gautaman. Sitten on tämmöinen Dharman kirja. Ja he odottaa viidestä ja viimeistä maallista Buddhaa, eli Maitreaa. Semmoista he odottaa tulevaksi. Vaikka itse asiassa Buddha itse sanoi, että älkää minua seuratko, minun jälkeeni tulee toinen, häntä seuratkaa. Eli hän puhui aivan selvästi Jeesuksesta. Ja buddhalaisuudessa on hyvin tärkeää tämä munkkilaitos. Sä näet ne oranssivärisissä kaavuissa. Niillä on munkkilaitoksessa voi olla 5 sääntöä. Älä nuku pehmeällä sängyllä, älä käytä rahaa, älä käy yleisötilaisuuksissa, älä käytä koristeita. Ja älä syö kello 12 jälkeen enää päivällä. No aika tiukka laihdutusohje. Ja tiedätkö, Tsokki So, tuo Etelä-Korean kuuluisa julistaa, niin hän oli tämmöinen buddhalainen munkki, jolla oli keuhkotuberkuloosi. Ja hänen puolestaan rukoili 50-luvulla eräs uskova lähetyssaarna ja hän parani. Ja siitä lähtien hän alkoi järjestää tilaisuuksia, tämä Tsokki So. Ja tänä päivänä Etelä-Koreassa maailman suurin helluntaseura, Full Guido Gospel Church. Siis se on valtava. Siellä on semmoinen periaate, että kun solu kasvaa riittävän suureksi, onko se 10 henkilöä, niin sitten se pitää jakautua. Ja tällä tavalla ne kokoontuu kodeissa ja sitten kokoontuu siellä pyhällä vuorellansa. No juu, mentiin nyt taas ohi vähän tästä buddhalaisuudesta, mutta on hyvä tietää tämäkin asia. Nimittäin buddhalaisuudessa pyritään nirvanaan. Ja nirvana tarkoittaa, että elämä tavallaan sammuu sen himot ja halut ja sä yhdyt tähän maailmankaikkeuden henkeen. Semmoinen ajatustapaus siellä sitten on. Kuolema ja jälleen syntyminen on sielläkin sitten tavallaan niin kuin
Siellä on 5 sääntöä myös. Älä tappaa, älä varasta, älä valehtele, älä harrasta seksiä, alkoholisi ja niin edelleen. No juu, ihan hyviä ohjeita osa ainakin. Ja tässä on sitten, että ajattelepa sitä, että buddhalaisuudessa ja buddhalaisia, niitä on 500 miljoonaa ihmistä maailmassa, usko tällä tavalla buddhalaisuuteen. Suomessakin on 10 000 buddhalaisuuden kannattajaa. Sri Lanka, Thaimaa, Bhutan, Indonesia, Etelä-Korea, Nepal, Intia, Japani, Kiina, Mongolia, Venäjälläkin on yli puolet maailman väestöstä asuu maissa, joissa buddhalaisuus on ollut tai on pääuskonto. Näin olen lukenut jostain tietokirjasta. Ihmeellinen asia. Näin se täytyy olla. Mutta mitä sitten Japanissa tapahtuu? Nyt me ollaan taka-Intia jo käyty ja Aasia ja myöskin hindulaisuutta. Sintolaisuus on Japanin nykyinen virallinen pääuskonto. Siellä on myös buddhalaisuutta, luonnonvoimien kunnioittaminen, esi-isien palvonta, animismi, ennustamismenoja. Ei mitään oppia, ei pyhiä kirjoituksia sen enempää. Sintolaisuudessa on usko kameihin, eli jumalolentoihin, ikään kuin jonkinlaisia enkeleitä, jotka auttaa ihmisiä, kun rukoillaan niitä. Niitä on 8 miljoonaa nyt näitä kameita. Ja Japanin keisari Hirohiton ja Japanin keisarit, ne uskoivat aikaisemmin niin, että jumalatar Amaterasu on synnyttänyt tuo Japanin keisarin, siis alkuperäisen sukulinjan. No, keisari Hirohitohan julistautui, että hän on jumala toisen maailmansodan jälkeen. No juu, sintolaisuudessa on monta eri osa tavallaan. Siellä on pyhäkkö, sintolaisuutta ja muuta. Siinä on riittejä sekä konfutselaisuudesta että buddhalaisuudesta, erilaisia pappeja. Mutta kiitos, rakas taivaanisä, että sinun nimessäsi me saadaan tuoda nyt sintolaisuuden henkivalta, se väistykööt japanilaisten elämästä ja maasta. Tulkoon valkeus ja pimeys hävitkööt, pimeyden enkelit ja valheen isä on tuomittu Kolkatalla syvyyteen Herran Jeesuksen nimessä. Pelastukoot Japani ja japanilaiset. Ja rukoillaan myös hindulaisten puolesta. Kiitos Herra siitä, että koko Aasiassa olevat hindulaiset ja buddhalaiset tulee tuntemaan totuuden ja vapautuu hindulaisuuden vankilasta. Hindun ja Buddhan talo kaatukoot. Ja hindun ja Buddhan vangit, ne vapautukoot ja lähteköt ulos siitä vankilasta. Me rukoillaan lisää elopellotyömiehiä sinne Aasiaan, näihin maihin. Ja siunaa kaikkia satelliittien kautta, netin kautta tulevia lähetyksiä, radioasemia ja niin edelleen. Että Jeesuksen hyvä sanoma evankeliumi koskettaa mahdollisimman monia aasialaisia, hinduja ja buddhalaisia, taka-Intiassa ja niin edelleen, Kiinassa erityisesti. Amen. Ja me rukoillaan myöskin ja uskotaan, että Jeesus koskettaa kiinalaisia, nimittäin Kiinassahan on noin 400 miljoonaa ja muuallakin siellä lähialueilla on semmoisia, jotka uskoo Konfutsen oppeihin. Konfutse oli myöskin siinä, jos mä nyt sanoisin, 400-500 vuotta, vähän 551-478, niin hän perusti tämmöisen uskonnon tai näkemyksen. Kiinalainen uskonto, korkein jumalus on taivas ja on erilaisia henkiä. Tavallaan siinä ei ole tämmöistä Jumalan kunnioitusta, vaan esi-isien henget. Sen tähden Aasiassa on hyvin tärkeää tämä perheen pää ja suvun päämiehet, firmojen johtajat ja kaikki valtion päämiehet, ne on semmoisia kunnioitettavia. Ja koko kiinalaisen sivistyksen ja valtioelämän perustunut konfutselaisuudessa. Vaikka Maon aikana sitä yritettiin tappaa, niin ei sitä saanut hengiltä. Konfutselaisuus ja taolaisuus on edelleen voimissaan. Tosi meillä on Kiinassakin on
paljon kristittyjä, niin kuin on Intiassakin. Japanissakin on vajaa 10 miljoonaa kristittyä ja Kiina, Intiassakin on kymmeniä miljoonia todennäköisesti. Ja myöskin sitten Kiinassa on 100 miljoonaa vähintään arvioitte mukaan on uudesti syntyneitä kristittyjä. Mutta konfutselaisuudessa on siis tämä, että on moraalisia hyveitä, rehellisyys ja lähimmäisen rakkaus, ne on tärkeitä, ja viisaus. Ja siinä pyritään tämmöiseen oikeudenmukaiseen yhteiskuntaan. Se on niin kuin heidän tavoitteensa, niin kuin toki on meilläkin. Ja kiinalaisuuteen liittyy sitten myöskin tämä akupunktuuri, johon olet varmaan huomannut, että olet törmännyt Suomessakin lääketieteessä. Jotkut lääkärit sitä antaa. Ne on tämmöisiä hyvin ohuita neuloja, joita sitten työnnetään määrättyihin semmoisiin pisteisiin, hermoratoihin, jotta sitten saavutettaisiin tämmöisen vartalon energia, tasapaino. Eli kysymys on tietysti sitten niin kuin myös akupainanta ja vyöhyketerapia perustuu tavallaan tämmöisiin määrätylaisiin vyöhykkeisiin tai energiavirtoihin. Miten niitä sitten käsitellään? Akupunktio ei ole ainoastaan pelkkä tämmöinen kivunpoistomenetelmä, vaan se on myöskin siinä on sielun piilevä voima. Sen tähden pitää varoittaa akupunktiosta ja joogasta, että ne on myöskin sielun tavallaan siteitä. Eli silloin sä tulet osalliseksi tämmöisestä epäjumalan palvonnasta tavallaan ja niin kuin tämmöisestä pakanallisista tavoista. Eli täytyy olla varovainen, ettei mene akupunktioon tai vyöhyketerapiaan. Eikä akupainantaankaan. Varsinkin akupunktio silloin, jos käytetään niitä neuloja, jotka on sitten tavallaan Kiinassa oikein siunattu, lainausmerkeissä siunattu, ja jos niitä käytetään, niin on huono. Samoin jos akupunktio antaa sellainen lääkäri tai hoitaja, joka on nimenomaan noita tai jonkinmoinen tämmöinen tietäjä, se on vaarallista hommaa. Tiedän, että Suomessa jotkut lääkärit on käyttänyt niin hyvin vaikeisiin päävaivoihin tai hammas- ja hermojuuriasioihin, ja jotkut on saanut apuakin niistä. Mutta jos se vie meitä kauas Jeesuksesta ja voi aiheuttaa sen, että on vaikea tulla uskoon esimerkiksi, silloin pitää katkaista ne sielun siteet ja tunnustaa se akupunktio synniksi ja irtisanoutua siitä, niin silloin sä pääset taas tavallaan irti siitä määrätulaisesta hengellisestä siteestä. Eli voi olla, että näistä saa näistä hoitomuodosta jotain fyysistä apua, mutta sitten kuitenkin niistä syntyy ehkä jotain muuta hankaluutta sun elämää. Sen tähden on pitää varoittaa niistä. On myös muita uskontoja, ja niitä me ei tässä nyt sitten välttämättä taolaisuuteen voisi mainita sen, että se on tämmöinen Laotsen perustama uskonto, ja siinä ei taas välitetä yhteiskunnan määräyksistä, vaan antaudutaan sitten maailman kaikkiin ja ollaan niin kuin näillä taon periaatteille niin kuin kuuliaisi. Ja siellä me törmätään tähän yin ja yang periaatteeseen, tämmöiset, että ne tasapainottaa toisiaan, nämä yin ja yang, feminiininen puoli ja sitten tämmöinen maskuliininen puoli. Ja tao tasapainottaa näitä. Ei ole pahaa tai hyvää ollenkaan. Ei pidä pyrkiä mihinkään hyvään elämään. Meditaatio on niin kuin semmoinen taon tavoittelema asia. Meditaatio, ihan samalla tavalla kuin buddhalaisuudessa meditointi. Ja miksei hindulaisuudessakin on tämä meditaatio. Jokaisahan pyritään semmoiseen määrätylaiseen rentoutumiseen ja keskittymiseen ja myöskin sitten tyhjentymiseen. Se on aika vaarallista hommaa, kun lähtee tämä tyhjentää mielensä, niin se on silloin altis kaikille henkivalloille. Eli ei voi suositella tämmöistä transcendentaalista mietiskelytä vastaavaa mielensä tyhjentämistä, koska silloin voi lähteä tämmöisen astraalin matkalle, pois ruumistaan, niin huomaa, kun tulee takaisin, ettei pääsekään oman kroppaansa.
on ollut ihmisiä, jotka on jäänyt sillä tavalla, että on kuollut yhtäkkiä vaan ihmeellisellä tavalla. Nämä hindulaiset kurut pystyvät ihmeellisiin tekoihin. Ne pystyvät nimittäin nostamaan itsensä kyllä maasta, ikään kuin levitoimaan. Se on kyllä ihan oikeasti todettu ja todistettu, että tämmöistä voi tapahtua. Siinä toimii myös semmoinen sielun piilevä, hyvin vahva voima. Niitä ei voi väheksyä tietystikään, mutta ne ei ole Jumalasta, niin kuin jokainen ymmärtää. Mutta rukoillaan, rakas Herra Jeesus, armahda kiinalaisia. Olet kiinalaistenkin puolesta kuollut ja olet sovittanut kiinalaisten synnit. Sen tähden sinun nimessäsi me tullaan vastustetaan ateismin syntejä ja konfutselaisuutta, taolaisuutta. Ja hajotkoon kaikki ne henkivallat ja voimat ja väistyköt ja murtukot. Tulkoon valkeus ja kirkkaus kiinalaisille, evankeliumin valo heidän sydämiin. Siunaa Kiinan kristittyjä, uskovia ja vainottuja siellä, uikurivähemmistöjä, tiibetiläisiä, asianajajia ja Falun Gongin edustajia. Vedä nämä kaikki Jeesuksen lähelle ja uskomaan Jeesukseen. Kohta siellä työleireillä, vankiloissa, mielisairaaloissa olevia vainottuja Kiinassa. Ja me rukoillaan, että Kiinan semmoinen negatiivinen vaikutus väistyy ja tulkoon se niin kuin semmoinen kristillinen rakkaus, voittakoon siellä. Me rukoillaan, että Kiinan päättäjätkin kääntyisi Jeesuksen puoleen ja tulisi uskoa. Ja että Kiinasta voisi tulla semmoinen kristitty maa, sitä me rukoillaan. Jeesukselle, Kristukselle, Kiina, Intia, Japani ja kaikki nämä taka-Intian maat. Mehän tiedetään, että, tai ollaan luettu Raamatusta, apostolien teosta, toinen luku ja 21 jae. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Mutta jos ei kukaan julista evankeliumia, niin miten he voi sitten huutaa avuksi Jeesuksen nimeä, jolle hänet julistetaan? Sen tähden meilläkin on se tehtävä, että me saadaan tukea lähetystyötä ja lähettää sinne lähetyssaarnaajia, evankelistoja. Mutta tärkeää on käyttää nimenomaan paikallisia lähettejä. Jos me esimerkiksi Intiaan lähetetään joku suomalainen perhe, niin siinä samalla hinnalla niin me saadaan paikallisia lähetettyä 40 lähettiä, kun yksi suomalainen perhe vaatii niin paljon enemmän resursseja. Eli käytetään mieluummin niitä, jos mahdollista. Esimerkiksi piispa Jaakobin työ on erittäin, ja hänen porukkoinsa työ on erittäin hyvä hedelmä. Akape Intia ry esimerkiksi tekee sitä työtä. Voit mennä katsomaan netistä. Akape Intia ry. Minä esimerkiksi olen sen kannattaja. Näin, että intialaiset saisi kuulla Jeesuksesta. Ja apostolien teot 4 luku 12. Ja eikä ole pelastusta yhdessäkään toisessa, sillä ei ole taivaan alla muuta nimeä ihmisille annettu, jossa meidän pitäisi pelastumaan. Ei ole intialaisella, ei ole kiinalaisella, japanilaisella, ei yhdelläkään aasialaisella, ei ole muuta nimeä kuin Jeesuksen nimi. 1 Timoteus 2.5. Sillä yksi on Jumala, yksi myös välimies, Jumalan ja ihmisten välillä, ihminen Kristus Jeesus. Aamen. No, tässähän jäi käsittelemättä islamin usko, mutta se on sen verran taas laaja, että se vaatii ehkä oman ohjelman ihan kokonaan. Siihen me palaamme, jos Jumala suo, myöhemmässä vaiheessa. On olemassa semmoinen kuin zarathustralaisuus. Ihme ja kumma, sekin on juuri 500 vuotta ennen Kristusta, niin Persiassa. Siinä on tämmöinen jainalaisuutta ja sikkiläisiä. Sitten Oseanian jumalat, noidat, samoin siellä Väli-Amerikassa niin on erilaisia poppamiehiä ja Afrikassa. Afrikassa on taas näitä animisteja ja tämmöisiä noitatohtoreita. Eli paljon on vielä maita ja kansoja, jotka ei kuulu Jeesuksesta. Sen tähden me saadaan rukoilla Elopellolle lisää työmiehiä. Että Herra lähettää sinne Elopellolle työmiehiä sinne suureen elon korjuuseesi, koska eloa on paljon ja työmiehiä vähän. Mehän ei täältä Suomesta monetkaan voi lähteä, mutta me voidaan sitten tukea näitä järjestöjä ja rukoilla heidän puolestaan.
ja näiden kansojen puolesta. Koska aika on vähän ja Jeesuksen tulemus on lähellä ja on tärkeää, että kaikki kansat saisi kuulla. Raamatun kääntäjiä tarvitaan ja myös perinteisiä lähetyssaarnaajia. Mutta tämä nettityö on nykyään tosi tärkeä ja netin kautta niin valtava määrä ihmisiä kääntyy Jeesuksen puoleen. Eli hyvä uutinen tänäänkin on se, että joka päivä 200 000 sielua tulee Jeesuksen omaksi. Eikö se ole mahtavaa? Kiitos Herralle siitä. Ja sen tähden me ollaan ihan rohkeet, että evankeliumi menee eteenpäin ja murtautuu. Rukoilla IRTVn, avainmedian ja monien lähetysjärjestöjen puolesta TV7:llekin voimia ja voittoja sinne Armeniaan ja sitten myöskin tuonne Ruotsin puolelle, vaikka se nyt on kristitty maa, niin silti se näyttää, että nämä kristilliset maat on usein pakanallisempi kuin ne varsinaiset pakanamaat. Afrikassakin monet maat niin ovat hyvin aikaisemmin pakanamaita ja nyt ne on kristittyjä maita ja nyt ne katsovat, että me ollaan luovuttu jo Jumalan sanasta. Se on vakava asia. Täytyy pysyä Jumalan sanassa ja totuudessa. Näin, mutta rukoillaan herätystä tietysti kaikkialle maailmaan ja sitä, että saadaan jatkaa vielä tätä työtä ja että oltaisiin valmiit, kun Herra tulee omaa seurakuntaansa noutamaan. Ja se päivä on lähellä kuitenkin. Kiitos, kun olit tässä mukana tälläkin kertaa ja kahden viikon kuluttua uudella teemalla ehkä, tai sitten on uusin, tai en osaa sanoa vielä, miten näitä ohjelmia sitten saadaan aikaiseksi. Mutta rukoillaan Herran johdatusta ja voit tukea tätä ohjelmaa ja tätä sarjaa. Nimenomaan voidaan jatkossakin tehdä näitä ohjelmia. Siinä ruudussa on se puhelinnumero, mihin voit soittaa. Ja sitten on se pankkitilinumero ja tuki, se viitenumero, niin käytä sitä viitenumeroa myöskin. Kiitos lahjastasi. Jumala siunatko sitä runsaasti ja Jumala siunatko sinun ja perhekuntasi elämää runsaasti ja Jeesus olkoon sinun Herrasi. Amen.